No niin, hyvä yleisö, tervetuloa Sodankylän vesikrossiin. Aloitellaan heti, miten kilpailut 600 luokka ja kiihdytys on ensimmäinen sarja, mistä lähdetään viivalla Otto. Isto Leppäjärvi, Sodankylän moottori Kerho Hokkelpuulla tässä meidän yleisön puolella. Ja sitten tuolla ulommalla radalla Sami Jaakkola, Sodankylän moottori Kerho. Tuota sinistä pönttöä kohti aikoopi tämän kuljetuksen. Ja tossa missä istuu nyt, niin siellä on maaliviiva. Kolme viivalle. Numero 33, välitalo Matti. Apin moottorikelkka. Grrrr!